Armaat Respawnin katsojat, tervetuloa mukaan jälleen uuteen laita-arvosteluvideoon. Tänään arvioidaan uunituore Turtle Beachin Rigon Air Force 70 kuulokeheadsetti. Tarkoititko korvavaimaa? Käydään ensin unboxaamassa tämä. Turtle Beach can help. Okei, selvä. Annahan tänne. Hei, ennen kuin mennään äänenlaadun pariin, niin katsotaan miltä laite näyttää ulkoisesti. Eli kyseessä on siis noin 40 euron hintaiset Turtle Beachin perus headset kuulokkeet. Paljon ne maksaa. Eli perus 40 kuulokkeet, headsetit, jos ei mitään muuta kuin kuulokkeet 3,5 mm blokilla, joka tulee jostain sun ruumiinaukosta ulos. Eli tässä on stereo ja mikki. Mikki löytyy täältä. Se on tämmönen joiterimalli, eli kun pistetään tähän, ei tuu huuleen ja äänenlaatu on Turtle Beachin tapaan, niin parempi kuin muissa tämmöisissä halpisheadseteissä. Sisäpinta, tää on nahkaa. Se tarkoittaa sitä, että ne hikoilee pitkän käytön jälkeen. No karitsan nahka. Karitsa. Joo, se hikoilee ihan helvetin. Karitsa. Se kaikista hikoilevinta materiaalia. Karitsan nahka. Muuten muotoilu on tuttu noista edellisistä Turtle Beach-malleista, eli tässä ei ihan hirveästi ole mitään magiikkaa käytetty apuna. Tämä on sinivalkoinen väri, näitä on saatavilla myös Xboxin väreissä ja pleikkarin perusväreissä. Tämä on valkoinen värimalli, joka on pleikkariin vivahtava, mutta mäkkiväri. Onko se Mäkki käyttäjä? En ole oikeastaan. Mitä sä tykkäät näistä kuulokkeiden muotoiluista? No, yes. Äänenlaatu. Musiikin ammattilaisena Jusku. Mitä mieltä oot? Rehellinen mielipide on, että soundi on... Mä ostaisin nää. Mm-hmm. Soundi on hyvä. Mä kuuntelen aika paljon tämmöistä raskaampaa puolesta musiikkia. Esimerkiksi niin kuin Kari Tapio, Jokke Hallikainen ja... Alatalon Miklu. Mutta ihan niinku rehellinen. Sulla oli joku diskanttiin liittyvä asia. Joo, erottelee hyvin. Okay. Ei särje korvaa. Äänenlaatu on siis 40 kuulokkeeksi ihan helvetin hyvä. Voisi sanoa jopa parempi kuin monet 200-300 euron hintaiset kuulokkeet kilpailijoilta. Yllättävän hyvä laatu. Nämä niinku, tulee mieleen ehkä semmoiset kossin, tiedätkö, semmoiset kossin juoksu. Tai niinku mä en juokse, mutta tiedän. Niin, semmoiset... Niinku, pörröset. Niin. Siis näissä ei ole mitään erikoisominaisuuksia. Langalliset, 3 eri värissä muistaakseni, mikrofoni löytyy, toimii, Pleikkari 4 yhteensopiva, Xbox One yhteensopiva, sitten on Nintendo Switch yhteensopiva ja totta kai personal computeri menee. Ei sen kummempaa. Siis nämä on niinku pähkinänkuoressa loistavat 40 kuulokkeet, ehdottomasti harkitsemisen ja hankkimisen arvoiset, mikäli uudet kuulokkeet on mielessä. Aivan totaalista rautaa. Sellainen oli tämä unboxaus. Terveiset sinne kotiseudulle, Malmöön ja... Hyvä, kiitos, moikka.